Peritto ja Sakke Hämäläinen, ensinnäkin oikein hyvää jouluodotusta ja voit alkaa tässä vähän kädentaitoja näyttöä, miten pipari koristellaan, niin mitkä asiat saa sut joulun mielelle? No, kyllähän se perhe ja ruoka ja semmoinen kaikki koristeet sun muut, niin kyllä siitä tulee. Joo. Miten sä vietät jouluaattoa? No, perheen kanssa vaan ollaan ja syödään ja ei siinä mitään ihmeitä. Jees. Mikä jouluruoka on suurinta herkkua? Kyllä se kinkku on. Onko jokin jouluruoka, mikä ei tavallaan löydy sun lautaselta ollenkaan sitten? No, kyllä nuo laatikot niin yleensä unohtuu. No. Ne ei ole ihan lemppareita. Katsotko jouluaattona joulupukin kuumaa linjaa? Ei ole hetkeä tullut katsottua muutamaan vuoteen. Kyllä sitä joskus pienempään katsoa. No entä Samu Sirkan jouluterveys aina iltasi? No ei ole sitäkään tullut katsottua. Onko lahjan antaminen vai saaminen mukavampaa? No, ehkä se saaminen. Mikä on sun ikimuistosi joululahja? Jaha, nyt on kyllä paha. En pysty sanoa nyt mitään. Ei tuu mieleen. Mitä toivot joululahjaksi? No ei ole nyt mitään toivomuksia, että kunhan saat perheen kaulle. Ei ole mitään lahjatoiveita. Uskotko joulupukkiin? No kyllä se usko on vähän ehkä horjunut tässä. No entä, onko jotain uuden vuoden suunnitelmia? Ei ole vielä mitään. Oletko kehittänyt mitään uuden vuoden lupauksia vielä tässä vaiheessa? Ei ole niitäkään vielä. Samalla kun vielä viimeistelet sitä sun taideteosta, niin voit lähettää jouluterveisiä ja sen kummosempia. No ei mitään, hyvää joulua vaan kaikille ja toivottavasti löytää tänne peleihinkin katsojia. Nyt jos vaan toi taideteos pysyy kasassa, niin voit vähän tuonne kamerallekin vilauttaa minkä näköinen. Ei tää ihan mikään hirveä mestariteos ole, että ihan aika perus. Kyllä, ei muuta kuin tsemppii peleihin ja hyvää jouluodotusta. Joo, kiitos.